EPT Italian Sanremo avauspäivä. Jutellaan Team Red Kings Pro Toni Ojalan kanssa. Mitkä on fiilikset nyt? Fiilikset on erittäin hyvät, eli on pelifiilistä ja pelinälkää ja nukun hyviä aamupalassa Red Bullia, niin eikä se tästä hyvin mene. Loistavaa. Kaikki suomalaiset odottaa, että Toni Ojala tekee taas ja pääsee finaalipöytään. Onko se taas mahdollista täällä Sanremossa? Onhan se mahdollista totta kai, että jos kortti käy ja pelaan hyvin, niin totta kai se mahdollistaa, mutta katsotaan, ei mennä niin pitkälle vielä. Entäs mitä on Toni Ojalalla seuraavaksi Sanremon jälkeen? Täältä lähden Espanjaan, Castel de Peralda tai joku tällainen paikka. Siellä on pieni turnaus, pelaan sen ja käteispeliä paljon ja sieltä sitten Barcelona, Pariisi ja takaisin Italia ja seuraat 6 viikkoa täällä suunnassa pelailen käteistä ja turnauksia. Alright. Mitäs online-pelit nyt Red Kingsillä suinut? Vaihtelevasti, eli välillä menee hyvin ja välillä vähän heikommin, että kyllä ne ihan hyvin menee. Kato, näkö alkaa täällä satamaan, mutta toivottavasti se tuo vaan onnea sulle. Joo. Entäs, meillä on Red Kingsillä alkaa nyt 15 000 pistekisa nyt 19. päivää. Ootko sä ennen osallistunut mihinkään pistekisoihin? En ole muistaakseni ikinä ennen, että katsotaan nyt sitten, toivottavasti nyt ehdin täällä matkalla vähän velailen niitäkin pelejä. Mitä mieltä olet yleisesti Red Kingsin promootiosta tällä hetkellä? Fish Marketti, ilmaiset 10. Aivan loistavat, aivan loistavat. Aivan loistavaa. No niin, ei muuta kuin onnea vaan turnaukseen. Kiitoksia.